Viime vuonna toteutin pitkäaikaisen haaveen tehdä sarjan kalaretkiä vaihtuvien vieraiden kanssa Etelän kansallispuistoista aina pohjoisen tunturivesille saakka. Villiä suunnitelmaani lähtivät mahdollistamaan viehe- ja varustepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin, Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku, sekä Lapland Hotels, joka palvelee vaeltajia ja kalastajia ympäri Pohjois-Suomea. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarja. Tervetuloa mukaan seikkailuun!